Ei, et sä voi mennä. Pidätä läpi. Oi oi oi. Hyvin kiinni, kiinni. Hyvin kiinni. Kiinni. Malttia, malttia. Pidätä läpi. Prr. Hyvä. Hyvä. Jalkakin yli. Hyvin. Kiinni, kiinni. Se onkin pikkasen työläs ratsasta. Huhhuh. Huhhuh. Hyvin menee. Hyvin menee, hyvin menee. Jalkakin, jalkakin. Hyvin. Ah, putos. Hyvä, Kiira! Bravo! Joutuu tehdä vähän töitä.